No niin, Kiira, sä oot just luistellut voittoon täällä Zagrebissa. Me ollaan täällä Zagrebin hienossa jäähallissa. Ja äsken oli palkintojen jako, onneksi olkoon. Eka kisa 2 vuoden jälkeen. Mitkä on päällimmäiset tunnelmat? No hyvät fiilikset on kyllä, että oli mahtava itsenäisyyspäivän kruunaus luistella tänään Sibeliuksen musiikkia ja sitten vielä tuossa palkintokorokkeella kuunnella Suomen kansallislaulua. Että tunteellinen paluu kyllä. Sulla oli Sibeliuksen viulukonsertto vapaa-ohjelmana, niin tuliko siinä ohjelman aikana sellaista isänmaallista fiilistä ollenkaan? No tuli kieltämättä, varsinkin siinä lopussa, kun oli hypyt tehty ja sitten tuli Askelsaaren kohta, niin kyllä mä siinä mietin, että vau, että hienoa edustaa Suomea täällä ulkomailla ja olla taas takas kisajäillä. No minkälainen fiilis sulla on palata suomalaisen yleisön eteen SM-kisoissa? Siellä on paljon tuttuja ja kannustajia ja sitten siellä on suomalaisia luistelijoita. Minkälaista on taas sitten luistella niiden kanssa? No kyllä mä tosi paljon odotan sitä, että on tässä 2 vuotta kateellisena katsellut Finlandia-trofia ja SM-kisoja ja nyt vihdoin pääsen sitten kotiyleisön eteen, niin on se vielä semmoinen erityislaatuinen hetki. No muistaaksä sen ensimmäisen SM-kilpailun? Onko sieltä, mihin sä oot osallistunut, onko sulle sieltä jäänyt mieleen joku sellainen tuntemus tai muisto? Erityinen sellainen? No joo, mun ensimmäiset seniori SM-kisat oli Oulussa. Ja muistan, kun mä sit ihan tosi upean vapaa-ohjelman jälkeen pääsin 2. ja sain ekaa kertaa sit EM-kisoihin paikan, niin se on kyllä jäänyt mieleen sellaisena erityislaatuisena kokemuksena. No mikä on sitten kaikista SM-mitaleista ollut sellainen herkullisin? No varmaan se 2009 vuoden, kun mä voitin, se oli varmaan eka kerta, kun mä voitin SM-kisat ja olin tullut just vähän vaikeuksien kautta, oli terveyshuolia siinä pitkin syksyä ja en ollut varma, ehdinkö kuntoon koti EM-kisoihin ja sitten tulin sinne SM-kisoihin, joka oli eka kisa koko kautena ja voitin siellä, niin se oli kyllä kans mieletön fiilis. No, sulla on tosiaan ollut loukkaantumisia ja vaikeuksia tässä nyt muutamat viime vuodet. Miten ne on kasvattanut sua ihmisenä eniten? Minkälainen Kiira Korpi on nyt, kun silloin ennen niitä loukkaantumisia? No kyllä mä toivon, että se on tuonut mun luisteluun sellaista kypsyyttä ja sitten myös kasvattanut henkisesti urheilijana ja ihmisenä ja kaikki valmennuskuviot ja harjoitusympäristö ja kaikki tällaiset on muuttunut, niin toivottavasti, tai on varma, että niistä on poikinut paljon hyvää. No, koetko sä olevas nyt Kalifornian tyttö vai Oberstdorfin likka vai Tampereen mimmi vai mikä sä oot niinku sydämeltäsi eniten? No kyllä mä ihan Tampereen likka edelleen on, että ei se lähde mihinkään kyllä mun sydämestä ja siellä mun kotipaikka kuitenkin vielä nyt virallisestikin on. No nyt sitten tähän loppuun, kun eletään joulun aikaa, edeltävää aikaa, niin vähän tästä parittaista kevennystä tähän loppuun. Mikä on sun lempi jouluruoka? Mä tykkään kyllä kaikista jouluruoista, mutta jos nyt yksi pitää valita, niin ei se joulu ilman kinkkua ole mitään. Okei, no mikä on kivo joululaulu sun mielestä? Kivoin. No yksi kauneimmista on ainakin Varpunen jouluaamuna. Se on semmoinen tunteikkain, mutta ehkä sitten semmoinen hauska on Joulumaa. Eikö se ole Joulumaa? Joo. Se semmoinen hauska. Tuntuisiko susta, että voitaisiin laulaa vaikka tässä? Jompikumpi. No, sä voit laulaa. Mä voisin Mä voin No, ei lauleta, mutta sä voit lähettää tulevalle SM-kisan yleisölle vaikka vähän terveisiä. Joo, paljon terveisiä ja toivottavasti saadaan halli täyteen yleisöä ja odotan tosi paljon, että pääsen esittämään mun uudet ohjelmat kotiyleisölle pitkästä aikaa.